Yksilöohjauksessa etsimme vahvuuksia, kartoitamme kiinnostuksen kohteita ja harjoittelemme elämässä tarvittavia taitoja. Ohjauksessa tuetaan nuoren osallisuutta ja kannustetaan aktiivisuuteen. Ollaan juteltu paljon ja harjoiteltu bussilla liikkumista. Toimintakyvyn arvioiminen tuo näkyväksi nuoren vahvuudet ja haasteet, joiden pohjalta rakennetaan askelmia tulevaisuuteen ja suunnitellaan tukitoimia. Yhteinen keskustelu on tosi tärkeää. Tein oman arvion puhelimella, sitten juteltiin sitä yhdessä. Vertaisryhmässä nuoret tutustuvat toisiinsa, pääsevät harjoittelemaan sosiaalisia taitoja erilaisissa tilanteissa sekä pohtimaan yhdessä tulevaisuutta. Me ollaan pelattu lautapelejä, me ollaan kuunneltu musiikkia. Pelattiin meidän Kimple-turnaukset, jää varmasti historian kirjoihin kyllä. Mun mielestä on ollut mukavaa vaan sen, että ollaan oltu yhdessä siellä. Sopiviin opintovaihtoehtoihin tutustutaan mieluiten myös paikan päällä. Ollaan käyty luovilla, osaalla ja vaikka missä. Kun sopivat opintovaihtoehdot ovat selvillä, on aika tehdä päätöksiä ja hakea koulupaikkaa. Mä haluan kyllä kokkipuolelle. Yhteydenpito nuoren kanssa jatkuu myös opintojen alkaessa. Saattaen vaihtoa voidaan tehdä monin eri tavoin. Toimintakyvyn kuvaus on yksi mahdollisuus siirtää tietoa tulevaan oppilaitokseen. Tärkeintä on kuitenkin sujuva yhteistyö.